Kauppakassavirrat jäänyt vähemmäksi, mutta nyt niitä tulee vähän normaalia enempi mitään. No niin. Halpa halli. Näin. 2 euroa pizza. Grammaa. Näistä voisi tehdä. Liveessä voisi tehdä. Pizza syötiin live pakasteeseen. Näitä 2. Jauhelihaa kastikekeittua. Näin sitä. Naapurikin tuli. Mulla on video tässä päällä menossa. Kurkkumajoneesia asti. Tämmöstä. Mä oon sun kanssa. Italia-pataa ostin pari pakettia. Sitten tästä vähän kuivamuonna on. Mummu ranskalaisia pari. Missä saa oikein sillä on tehty? Saa. 30 euro kassi. Tehän se nyt paha. Moneen päivän. Amerikan pekoni HK. Se on aina poikkea. 5/5. Se on just viisi. Parasta. Ei mitään suomalaista. Tai missä lukee ehkä se ei. Eikö HK ole sun? On tätä, onko se, missä lukee se. Niin. Se on eri. Ja Meeran. Ei joko, on Meeran ketsuppu jo. Kalaa puikkoja. Tämmösiä halapoja on sinne, on muista vähän kalliitikin versio. No niin, vaihtoehto. Joo. 3. Pakasteeseen. Maitua. Oho, lähti mennä sieltä sankaa. Tämä tulee livekas sitten. No joo, hyvä. Vinksejä. Vinksahtaneita. 700 grammaa. Näitä papsit sitten liveessä. Tän näytän huomioon. Ja lihaa piirakoita. Nämä on hyviä. No vähän arvokkaisia sinne halalle. 30 erokassa. Melkein puoli jääkaappia täyttä. Luukku kiinni omasta nähden. Ja majoneesia. Kurkkumajoneesi. Toinen kurkkumajoneesi. No. Ja nettipakki tunnus. Tää on melkein niinkö venneen tuluppa. Olipa antunut. Mutta joo, kauppakassakin kuittaa täältä tähän.